Mosta Kiagupi, tervetuloa Pallo TV:n haastatteluun. Kiitos paljon. Alat hiljalleen lukeutua Veikkausliigan kokeneiden pelaajien kaartiin ja 26-vuotiaana lähestyt keskikenttäpelaajan parasta ikää. Vieläkö ulkomaat kiinnostaa? Totta kai. Et mä oon ollut 10 vuotta täällä. 16-vuotiaana mä tein debyytin ja nyt jo tuntuu sen verran vanhaltakin. Ja sen verran hyvältä, että olisi kiva lähteä vielä kokeilemaan ulkomailla. Minkä maan sarjaa haluaisit kokeilla, jos noin tuosta ihan saisit puhtaasti itse valita? Ruotsi on ehdottomasti yksi sellainen paikka, mihin haluaisin lähteä. Onko sitten jotain semmoista unelmaa ylitse kaiken? Mikä olisi sellainen sarja, jota haluaisit kokeilla? Ehkä olisi kiva joku päivä pelaa La Ligassa. Mun lempijoukko pelaa siellä. Ja se on? Real Madrid. Kyllä. Olet käynyt ulkomailla Latviassa ja Venäjällä. Kerro vähän siitä, minkälainen kokemus tämä ulkomaanreissu oli? No, pelillisesti ei oikein niin kuin kovin hyvä. Et ei tullut, varsinkin Venäjällä oli aika lyhyt keissi. Latviallahan pääsi paljon pelaaja. Mestaruuskin tuli sieltä tokalla reissulla. Paljon opittiin, mutta ei ehkä ihan parhaimpia reissuja, mitä hyvällä tuu muistaa joskus vanhempana. Onko siellä jalkapallo- tai seurakulttuurissa jotain olennaisia eroja Suomen ja Latvian tai Venäjän välillä? No, ehkä Venäjästä sen verran voisi sanoa, että siellä on kilpailu paljon raaempi. Jengi oikeasti niin taistelee kovasti pelipaikasta ja kilpailu on tosi kova ja laatu on paljon parempi. Paljon laadukkaampi pelaajia. Latvia on ehkä vähän huonompi taso kuin Suomessa. Entä miten tämä seurakulttuuri? Onko siinä jotain olennaista eroa? No, totta kai Dynamo silloin, kun mä olin siellä, niin oli yksi Venäjän suurimmista seurasta. Olosuhteet oli aika nappi. On meillä täälläkin HIFKissä aika hyvät olosuhteet, mutta Suomessakin ollaan kehittynyt viimeisen 10 vuoden aikana aika paljon. Opettiko tuo ulkomaan kokemus sinulle jotain? Totta kai, teki musta paremman ihmisen ja pelaajanakin avasi vähän silmät ja näki, mitä tuolla ulkomailla vaaditaan. Kyllä. Kiitoksia sinulle, Mosta Kiagupi, tästä haastattelusta ja onnea loppukauteen. Jes, kiitos paljon.